rakkaat ystävät, onpa mahtava nähdä teidät kaikki täällä runsaslukuisena. Kära vänner, vilket fantastiskt att se ni alla här så många. My dear friends, I am so happy to see you all here. And I wish you, from my behalf, ihanaa joulua. Ja önskani alla rikit, good jul och gott nyt år. Hyvää joulua, Merry Christmas! Hyvää joulua! Hyvät joulun ystävät, bästa julens vänner, dear friends of Christmas. Kaupunkijouluun liittyy monia perinteitä, josta joulukatu Helsingissä on yksi vanhimmista. Olemme täällä jo 71. kerran. Monille sukupolville joulukadun avajaisista on tullut se hetki, joka avaa virallisesti joulun odotuksen. Vaikka maailma muuttuu, on joulu monelle se hetki, jossa palataan lapsuuden perinteisiin ja tapoihin, vaikka edes hetkeksi. Kaupunkijoulusta on muodostunut ilon, valon ja tapahtumien juhla, joka kokoaa helsinkiläiset yhteen ja tarjoaa matkailijoille mahdollisuuden osallistua juhlan viettoon eri tavoin. Joka vuosi saamme myös uusia helsinkiläisiä, joiden perinteiden kautta rikastuu kokemus kaupungista yhteisönä ja joulusta juhlana, johon jokaisella pitää olla mahdollisuus osallistua oman halunsa mukaan. Julenides världsliga andliga former är framförallt en tid av gemenskap och samvaro. Den är också en tid för att hjälpa och visa hänsyn till andra. Alla firar inte jul på samma sätt. Men tillsammans kan vi se till att ingen blir lämnad ensam. My wish is that Christmas season in Helsinki will offer each and every person the possibility to experience joy, peace and belonging. Regardless of your background, race, gender or age, if you're alone, with family or with friends, Christmas in Helsinki belongs to you. Haluan lämpimästi kiittää Aleksin aktiivisia yrittäjiä ja satoja vapaaehtoisia, jotka ovat mahdollistaneet tämän perinteikkään juhlan jatkumisen. Nyt ehdotan, että laskemme yhdessä alaspäin 10 yhteen, jotta saamme Aleksin joulukadun valot syttymään. Näin tehdään, hyvät ystävät. Koko tori laskee yhdessä, niin saadaan tämä pimeä tori jälleen valoisaksi. Olette te valmiina? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ensimmäisen kerran on joulukadun valot sytytetty ja valo ja joulun alustunnelma saatu Helsingin sydämiin. Teille kiitoksia tärkeistä sanoista ja oikein hyvää joulun odotusta. Ja hyvät ihmiset, kiitos teille kaikille, että tulitte paikalle. Thank you.